potilaan lausunnon mukaan olitte kuitenkin jättäneet tulematta sovittuun korjausleikkaukseen 5.12. Miten siinä niin kävi? Siis joo, nämä on nämä hoitojono-asiat. Nykyään, kyllä varmaan olette itsekin seurannut kyllä paljon televisiosta, kun puhutaan hoitojonoista, että ne ovat hyvin sillä tavalla, että kyllä ne on nykyään pitkät ja ei se aina tuo aikataulutus meillä, se on tietenkin niinkin, että tulematta kokonaan, no se oli joo, pikkujoulu oli meillä 4.12. ja silloinhan, siis siellä oli Jaska ja Lyyli ja tuo Annukka ja Pete ja minä olin sitten joulupukkina ja oli oikein hauskaa. Se lirvahti sinne aamu 4 asti. Mä koitin pysyä pelkässä kaljassa, että mä en teräviä oikein otakaan enää. Ja Glökissähän oli. Se oli täältä työmaa Pirtu A12 vähän pojat horauttaneet sen. Eikä mä uskaltanut ajaa sitten, että onhan mullakin joku etiikka, en mä tohtinut ajaa silloin 5 päivää aamulla. Ja Anglia, siinä oli akku, niin se on kylmää aikaa jo se joulukuu, niin akku oli niin kontalla, että ei tartanut Angliaa enää. Joo, näin.